Tere! Tervepä terve! Tänään pelataan vähän Supermarket Simulatoria. Eli joo, tänne viime kerralla kun mä oon täällä pelannut, niin tää on ihan erilainen. Herra jestas, tää on iso paikka. Ja ennen kuin mä aloitan, niin mun pitää käydä kattoo. Tää on bensa-asema. Okei. Tää on siis ihan iso, jättimäinen. Kiva. Joo, mut ei kyllä väliä. Eiköhän muuta kun mennään tänne kauppaan ja... Joo. Ei vaan koulutako alkaa pelaamaan. Siitä on hetki kun mä oon pelannut, mutta kyllä mä muistan ihan hyvin. Eli siis tänne mä oon 50. Tästä on vähän leipää ja tuossa tällaista vähän jauhoja. Ja vaikka nyt vähän öljyä. Joo, ehkä me näillä pärjätään. Ostetaan sieltä ne. Täältä otetaan jauhot. Ja laittaa siihen hyllylle. Siihen leivät. Ja roskikseen. Et vielä öljyt. Sinne. No ja sitten meidän pitää laittaa hinnat vielä. Mites tänne? Market price on ton verran. Jos mä laitan tästä... Jahas, hai niin tää. Mä en tiedä miksi tää... Toi ei aina ilmeisesti toimi. Mä tykkään laittaa aina vaan tonne. Ei välttämättä tekeä mitään isointa profittia, mutta... Laitan nyt jotain. Toi olisi ihan hyvä. Noin. Siinä ois ne. Teekää mitä kun kauppa auki ja saa asiakkaita sisään. Tulisitteko te? Joku? Hei. Minun uusi kauppani on nyt auki. Siinä siellä. Siinä. Voisitko tulla kauppaan? Siinä, hei. Se on niinku tossa. Tossa on tällainen pieni. Sieltä saa laadukkaasti. Halpaa. Laadukasta. Naista. Ja no täältä, hei, sinä. Kun menossa sinne? Tuu sinne vaan. Niin, eka asiakas. No niin, sieltä vähän leipää ja öljyä. Kortilla. 8,50. Anteeksi, mun koira saattaa vähän haukkua tuolla. Noin, ja sieltä atomiepä. Mikä ydinfyysikko. Sieltä. Ja lisää tulee. Näinhän tää business toimii. Mukavaa kun sulla näitä kortteja. Ei tarvitse kukaan antaa takaisin mitään. Tuleekas? Joo, sieltä tulee lisää asiakkaita. Miksi? Vois mä ottaa tosta vaan lisää? No en voi myydä niin jotain, mitä tuolla ikinä onkaan tuolla laatikassa. Sieltä leipää ota. Leipää. Tere. Sieltä 70 senttiä takaisin. Jaha. Näin. Nyt ollaan tekemässä profittia täällä.
Sä annat mulle 20. No, ei kai se haittaa. Ei. Kun näin. Siinä sulla. Joo, no, kyllähän tää kauppa pyörii. No niin. Sitten öljyä ja jauhoja. Ai niin, joo, sittenkään sulle pitää antaa jotain takaisin. Miksi mä en voi noin ja sitten noin. Siinä. Siitä vaan. Sieltä kortilla. Niin, pieni satasessa. Voisin ostaa vähän lisää jauhoja. Oliko se jauhoja? Joo, jauhoja vähän lisää. Sieltä lisää jauhoja. Niin. Joo, siihen vaan jonottamaan. Mä tuun ihan justiin. Noin. Siihen niin se laatikko. Ehkä voisin nyt laittaa tässä valot päälle. Kun täällä alkaa olla vähän pimeää. Ja sieltähän tulee herrasmies. Jaha, 100 setelillä sitten. Onks tosi totta? No kai mä tän sitten maksan. Siinä. Aha. Ja näin. Tuleeko tuolta vielä? Otetaan ne loput asiakkaat vielä. Miten ne sieltä on tulossa? Siinä. Noin. Sieltä vielä. Oliko se siinä? Kyllä mä uskon. Eiköhän muuta kuin finish day. Ja profittia tuli 90 €. Se on jo. Se on oikein mukava. Ai niin joo. Nyt rupeaa tulee laskuja. En oikein ihan vielä. Taas tuolta ja vähän jauhoja. Näin. Sitten voisi ottaa vähän lisää tuolta. Noin. Nyt on vähän kaikkea. Anteeksi. Mä muistin, että täällä on tämä tabletti, mutta miksi tässä on pesismaila? Onko toi pesäpallomaila? Anteeksi. Kai täällä voi sitten mopata nykyään. Tulee nää oksentilla tänne mun lattioilla. Toivottavasti ei. Sieltä vähän pastaa. Tuolta. Aha. Sitten pitää laittaa hinnat vielä noille uusille tuotteille. Pasta saa olla ton verran. Nää 6 €. Sovitaan, että ne on euroja. Ja sitten tosta vielä 4,90. Näin. Siinä on ne. Ja joo. Kai muuta kuin kauppa auki.
Stomaa ennen kuin mä menen tohon, niin täällä on näitä lisenssejä. Milloin mä saan ekan? Miksi tää on näin outo? Mä saan ekan tollatteen 200 asiakkauden jälkeen ja store level 10. Okei. Toi pitää katsoa sitten vielä mitä kaikkea muuta kannattaa nyt hankkia. Tästä on helppo kävellä, kun tässä menen sivuun siitä. Hei sinä! Tuppa käymään. Joo, sinne ei vaan kauppa. Te ootte oikein laadukkaita ja edullisia. Mitä nyt ikinä haluattekaan. Okei. Jaa. No niin. Ottakaa hetki siinä. Pitää mopata. Kun nää ei osaa. Miten se nää pitää? Ikkunoitakin. Tosissaan. No en kai mä valita. Tai tällaisen on. Lammanageri. Mutta nyt on tehty kesti. Tämän granitilla teen. Kai se selviää. Tämän päivän jälkeen. Sieltä niin. Kauppa aina vähän aikaa vaan auki. Pasta on mennyt aika hyvin. Pitäisiköhän se hintaa nostaa. Jahas. Kauppa menee ihan just kiinni. En mä jaksa yhtä enempää asiakkaita ottaa sisään, niin tää kauppa vaan suoraan kiinni. Ja paljonkos nyt? Nyt tuli profittia 80. Hyvä, nyt on 200 euroa. Mutta mikä on tuo ihme Great? Joo, tämähän voisi olla muuten ihan kätevä. Joo. Okei, nyt otetaan tää. Otetaan vaan. Otetaan kaikkea. Mä en jaksa yhtään säästellä. Sinne pastaa. Vois mä vaan niin kun siis tällä ottaa noin. Jääkö se niinku? Joo jää. Jätän se toi on kätevä, niin saadaan vaan suoraan laatikot tonne. Tämä en edes yritä laittaa kreittiin, koska ei 4. Okei, nyt on kreitti täällä. Pitää ruveta taas käyttämään vanhaa taktiikkaa. Katsotaan. Hetkinen, voiks mä vaan ottaa noin. Noin. Ja noin. Eikö tää vaan tullu toimia noin?
Ja näin. Jos mulla on vielä kreitissakin leipää, muroja ja laitetaan nyt vaan murot tonne. Joo. Eikä muuta kuin niin, katsotaan eka, että näitä kaikkea. Mihin mä oikeesti tarvitsen pesäpallomailaa? Ai varkaita. Siis tänne tulee varkaita ja sit mä voin hakata ne pesismailalla. No okei. Jos selvä homma. Eli siis täällä olisi 200 tää product license. Mä en oo kyllä hetkeä ostamassa. Okei. Tuolla on vaan Täällä on tää. Joo. Avataan kauppa. Koitan nyt tällä videolla saada tuon uuden product licensen nyt ostettua. Ja joo. Sä näytät siltä, että sä tuut. Ja sinä. Sä näytät siltä, että sä oot tulossa tänne mun kauppaan. Kai. Sä et kyllä enää näy. Vai? Eikö sä kääntyä? Okei, sinä mees hyvä. No, okei. Nyt meillä on eka asiakas. Moroja. Tuleeko sieltä lisää asiakkaita? Sinä. Sä Joe Biden. Et varmaan. Saa noin statolle. Okei. Säkin en ois sotusen. Okei. Eli te ootte jotain joku rikkaita, jotka antaa joka ikinen kerran satasen mulle. Ja sä nyt. Okei, toi ei oo paha. Ai niin, ja mullahan on täällä siivottavaa. Saakeli. Eikö mä muuta? Ei taida. Kai mä otin. Joo, otin noin pilsit. Jauhat ei oo mitään suosituimpia täällä. Ne on kalliit. Ei kukaan ainakaan vielä valittanut, että ois liian kalliita. Tyypit ei vaan tarvitse jauhoja. Leipoo niin vähän. Tähän alkaa mennä kätevästi. Ai niin, kun mulla on täällä vielä vähän leipää ja öljyä. Eli siis täällä voi tulla jotain varkaitakin nykyään. No kai niitä voi tulla. Tänään tulee paljon profittia. Voisin pikkuhiljaa laittaa valoja päälle. Mä en ihan vielä tarvitse. Jaha, siellä on jo sotkua nurkassa. Tyhjän muropaketin nurkassa. Kuka syö edes muroja täällä kaupassa? Vai oliko täynnä? En mä tiedä. Mä laitan nyt valot päälle. Sieltä. Onko mä sokeria? On siellä vielä sokeria. Sieltä tulee paljon.
Mikä on tuo pisara tuolla oikealla yläkulmassa? En mä tiedä. Nythän nää alkaa ostamaan ihan paljon. Tää loppuu vielä noin. Hyllyt tyhjenee. Ei tollasta. Sieltä. Laita jo kiinni kaupan. Tori nyt ei oo ihan... Täällä on tyypit tyhjentää hyllyt. Ei oo. Näin. Joo, siitähän tuli ihan kivasti profittia. 149 €. 150 €. Joo, sehän on ihan kiva. Onko täällä vielä jotain? Onhan siellä. Mutta me ei tarvita öljyä. Tai no. Otetaan nyt mitä. Otetaan jauhoja, pastaa, muroja ja sokeria. Jauhoja, pastaa, muroja, sokeria. Osta nyt. Niin. Pastaa, muroja ja sokeria. Joo, ehkä mä voisin ostaa täältä. Nyt mennään tänne. Maksetaan noin. Tänne ja ostetaan tollanen. Ja nyt mä sitten tarttisin jääkaappia. No, joo. Tää jakso tätä peliä nyt varmaan on tässä, että luultavasti tuun jatkaan tätä ihan hauska peliä. Tulee päivityksiä, tää on vielä kuitenkin early accessissa, niin joo, nähdään ensi kerralla. Moikka!